Nyt on varmenne luotu Traficomilla. Lähtäpä hakkee uusi auto mulle Rintajoupilta. Lähden itse hakkeen auton lempällä Rintajoupilta. Oishan ne tuonut auto ihan kotipihaan asti, mutta halusin lähteä vähän niin kuin viilistelemään jäähyväistä ajolle tuolla vanhalla Volvolla. Ja mikäs se on Suomen kesässä ajella nätissä kelissä. Yleensä Hämeenmäellä reissulla kuuntelee äänikirjoja tai sitten radioa. Ja tänään oli yhden stopin taktiikalla liikenteeseen ja hörppäsin kahvit. No, pakolliset karaokeethan pitää vetää aina autossa. Rintajoupillahan on 28 toimipistettä ympäri Suomi. Nyt ollaan perillä kohteessa. Näitäpä lunastaa auto. Autoahan en ollut nähnyt kuin kuvissa. Kävi sitten pikkukojullinkin ajamassa ja autohan oli se mitä oli luvattukin. Sitten lähdettiinkin sisälle paperihommiin. Kaikki sopimukset allekirjoitettiin näppärästi sähköisesti ja lopuksi Pekan kanssa paiskattiin kättä onnistuneesta kaupasta. Sitten autoasetukset kohille ja kotimatkalle ja mukkahan lähti muun muassa elämäni kallein kauppakassi. Kotimatka menikin mukavasti, ei tullut edes sakkoja ja kotia saapui siinä 10 jälkeen. Yö yli nukuttu ja auto tuntuu edelleenkin hyvälle. Hulppiat on tilat täällä takanakin. Joko sä muuten arvasit mikä auto tää on? Palatapa siihen seuraavalla videolla. Nähdään.